Päivää motherfucking katsojat. En huomannut, että olitte siinä. Moi. Sori, mulla on vähän tökkökävely, kun mä oon 3 kuukautta ryypännyt putkeen. Viime viikolla hän oli syytettynä oikeudessa lapsen törkeästä hyväksikäytöstä ja raiskauksista. Mikä ötökkä? Tuomio. Milan, vaikea keksiä sulle mitään tuomioa, kun oikein mikään ei riittäisi. Oikeestihan sut pitäisi jollain sähkövatkaimella vaahdottaa. Mut kun me ollaan sivistysvaltio, niin et sä vois vaan lähteä menee. Hei, jätä jämät, hei. No vähän se on tuosta. Kyllä se menee aina palavaa. Pitää laittaa se sekoilikseen vittu koko voimalla siihen kaminan kylkeen, noin tolla lailla. Sitten vielä vähän hörrättyys, noin jumalauta. Ja sit kun on niin saatanan laiskoja, niin sieltä tullaan. Mennään sorkkimaan näitä ilmaottola-aukkoja. Voi vittu mä sano, laitetaan pienelle. Ei, laitetaan suoraan vittu kokonaan kiinni, niin ei tarvittaa 40 minuuttia tulla tänne telttaan. Antaa jätkien palella vittu täällä. No niin. Ei mua hajota. Ei vittu, ei yhtään. Mä oon vaan niin vitun kyllästynyt tähän. Vittu! Mä lähden Hyvinkään Lidl. Ja ostan sieltä Mars 9. Not 6, but 9 pack. Ja kuinkas kävikään? Ajoin nimittäin 9 kilometriä. Tuotteet, jotka ostin. Leipää. Ketsuppia. 2 kappaletta Instant King Lee nuudeleita. Maku. Kana. Sitten saavuttuani pakastealtaalle. Löytyikö marsjäätelö patukoita? No vittu ei! Saatana perkele, mä oisin ollut mun marsjääteleitä! Mä oon 8 kilometriä! Ajoin! Ja mä en saanut mun jäätelöitä! Onks enää mitään järkeä missään? Marsjäätelöpatukat 3,70! Vitu Snickers! Näitä ei voi edes syödä! No, miten se kala on liikkunut? No siinä taas yksi, voi jumala. Kuinkahan monta kertaa nyt kysyy tuota sammaa. Yksikään ei ole vielä kyllä mopolla tullut vastaan, että kyllä ne on tähän asti uinut kaikki. Porilaiselle Teemu Korhoselle älylaitteiden käyttö on arkipäivää. Omat pankkiaset hoituvat tabletilla lähes ongelmitta, mutta toisinaan on tullut näytölle myös jotain täysin odottamatonta. No sekahakut soittoja kuuntelee, jos ei kerkiä radiosta kuuntele, sit kuuntelee tabletista. Ja joskus YouTubea kuuntelee, mutta nyt se meni sekin tammikuussa, että siellä ei ole muuta kuin pornoa ruvettiin näyttää mulle. Ei ollut enää hanurimusiikkia eikä muuta kitaramusiikkia. Elän pornoa lähti tulemaan vaan. Ja se ei miellyttänyt silmää? Ei yhtään. Jukka. No Pekka soittelee Kotimaan Energialta, terve. Ei ole mitään tarvetta kuule nyt Kotimaan Energialle, kun mulla on kaikki asiat kunnossa siinä suhteessa. No niinhän sitä monesti luulla, mutta osaatko sen siis verran kuvitteleksä että saatanan pallonaama vittu, että mä tähän ikään tiedä vittu mitä mä teen saatana. Soittele jokin homolle. No se on Bin täältä Elisalta, oikein hyvää päivää. Päivä. Onko ihan Juha Ahonen puhelimessa? On. Joo, että en kai kuitenkaan soittanut teille pahan aikaan. No kerro.
No, hieno homma, niin tosiaankin sellaisella asialla soittelen kuitenkin, että ollaan oltu ihan Elisan omiin pakettiasiakkaisiin oltu yhteydessä. Teillähän näyttäisi olevan tuo 400 minuutin puhepaketti ton Nokian puhelimen kerran, että onhan tuo kyseinen paketti vielä käytössä sieltä päin. No pakkohan se on, kun se on mennyt siihen retkuun. Oot mennyt siihen retkuun, että te ette oikein ollut mielellään ollut sitten no en todella. Joo, että mikä tää sitten on ollut? No kun se sovitaan se joku se minsa jutska siihen, niin sitten kun katki tulee, se on johonkin muuhun soittaa, niin sitten niin saatanan kallista. Esimerkiksi niinku tarkoitan, En minä tiedä mihinkä minä soitan, mutta mä soitan, mä silloin alussa valittelin, että miten tää voi olla, kun mulla on se fyrkkamäärä, mikä piti se turpoa aina niin perkeleesti. Että ei, tämän jälkeen on DNA aivan varmasti. Ei, tästä lähdetään niin mahdottoman nopeasti kuin vaan voidaan. Siis niin hirvetä kusetusta, että jos sä oot joku Elisan jätkä, niin sanoisin helvetin pahasti. Mutta kun itse on mennyt retkuun, niin on mennyt. Kaiken näköisiä retkuja myyvään, niin. Niin. Vittu teidät joutais käräjille koko saatanan sakiin. Joo. No. Oletko sä vielä mulle pakettia ruvennut myymään? Joo, itse asiassa kyllä. No en todellakaan osta. Sä saat ton hevon vittuun koko jätkiä, saatana. Joo. Rupee rehellisiin töihin sinäkin, saatana. Ok. Joo. No, selvä homma. Tuliko tää nyt selväksi? Nyt selväksi? No ihan hyvä. Laittakaa kaikki Elisan perkelen paskan paska. Ok. Se on ihan. Niin. Elää soita mulle paska, jos oot Elisa. Joo. Tuliko selväksi? Joo, kyllä. Sä tuot tänne kaupungin kuntoradan maastoon puutarhajätettä. No, vie vittu nuo entiset tuossa ensin. Minä en ole huviukko. Sä tuot siihen lisää vaan, noin niinku ihan omasta halusta. No perkele vittu, kun mä työnnän ne tähän. Almannin tiellä on jätepiste, siellä otetaan puutarhajätettä vastaan. Ei oteta tähän aikaan. Ole ihmisten ajoissa liikkeelle. Viititkö ottaa vielä noin risut, mitkä toit tohon nyt tullessa? Perkele, kun mun tekis mieli ampua sun, saatana. Aha, ai tekis. Onks sulla ase? Haista vittu! Onks sulla ase? Haista vittu! Onks sulla ase? Haista vittu! Keräätkö ystävällisesti noin risus pois? Kyllä, mutta älä leiki kovista, sä oot ihan huviukko loppujen lopuksi. Kerät, oot sä juovuksissa? Tiedätkö, en kuole, mutta kuule Kyrpä, minäkin oon tehnyt vartiomies Sammi. Joo, ne on lenkillä. Joo. Älä leiki perkele Jeesusta, iso mies. Sä oot ympäristön paskaaja. No perkele, että sinä näe saatana runkkari, mikä kasa. Se oot ison kasan tuonut siihen jo sitten. Perkele, mitä? Minkä takia sä puhut noin epäkohteliasti No kun sä oot Kyrpä. Sä tuot roskias tänne kaupungin maastoon. Etkö sä oot saanut tarpeeksi vartiohommista, saatana. Että sä täällä vielä yöllä runkkaat. Sä tuot jätteitä tänne jumalauta yhteisiin virkistysaluepaikkoihin. No ja pidät mulle tommosta meteliä. Pois tuon kasan tuosta. Sinä viet tuon kasan, minkä sä toit. Voi vittu. Joo, ole ystävällinen. Voi vittu, mitä? Ilmakon on haukkunut näitä Kouvolan poliisia ja kaikkia. Tiedätkö mikä on YouTube? En tiedä, mutta Kyrpän syyllä oot mies. YouTube tietää kohta sinut. Joo. Perkele, että on Loukku auki ja risut kyytiin ja hyvää illan jatko. Haista vittu. Minä saattaa haista vittu, iso mies. Noin paskan tärkeä uppata. Muutamasta risusta. Niin sulla on niitä koko pakettiautollinen tulossa siihen. Muutama risu. Ei joku muutama risu, usko nyt perkele. Niin. Viet ne vaikka Almanin tielle. Tai ostat silppurin. Eihän se on vielä auki enää 10 jälkeen. Mene silloin kun se on auki. Hyvää illan jatko. Työnnä nyt se pyörä kotiis. Miksi mä ajasin? No kun sä oot juovuksessa. Täh? Sä oot humalassa. No ei oo pitkä matka. No ei oo pitkä matka työntää. Varokaa hei! Älä ovi Ääneen kaikkea. Miten naisrintama? En oo naisrintama, ihan miesrintamalla on. AK-47 kädessä. Hyi! Mitä?
Se tarkoitti sua, että mites naisten kanssa. Sitten sä oot homo. Ei se ole homoa. Ja lopeta toi. Se ei ole mitenkään homoa. Sä sanoit, että sä oot miesten rinnalla. Se tarkoittaa kuule sitä, että mä oon miesten kanssa tiiminä. Me AK-47 kanssa mennään hyökkäyssotaan. Mutta tässä olikin miten naisten rintama kysymys. No naisten rintama muuten siis naiskuvioissa menee hyvin. On naisia on aika paljon tässä nyt pari. Äijä myös. Hei, mä en oo homo, mä oon hetero. En mä mikään kaapista tuu homo oo. Mä oon hetero. Mä oon kuule kaapista tullut hetero. Orivesi on pieni maalaiskylä, jossa on tällä hetkellä on asiat vielä muuten hyvin, mutta täällä ei ole työpaikkoja. Kurkistelet siellä. Herra Jumala mies. Rupee kurkisteleen siellä. Täällä on paljon paremmin asiat kuin molemmassa monissa suurkaupungeissa. Rupee kurkisteleen. Hei! Ei, mutta rupee kurkisteleen korvan takana tollaan ärsyttävästi. Antti! Rupeenko mä kurkistelemaan sun korvan takaa ärsyttävästi? No, jos rupeat, niin sen tiedät, että rupesit. Pistetään pojalle pipoa pää. Ei mä mene yläpupin pommia näkyy. Joo niin. Tuu sä äkeen matariin. Mä tuun tosta.